siellä tarkastelee odottelemaan, että ketkä menee jatkoon ja ketkä ei. Ja noin, siitä heitetään vielä. Ja Haukan silmä Meitsonen tuolta kuiskuttelee korvanappiin, että jatkoon tästä hiitistä menee Miisa Klemola, Tuisku Saarala ja Katariina Voronova ottaa kolmannen paikan. Ekaterina Voronova, third place in this first heat. Ja naisten toinen hiitti liikenteessä. Kolme venäläistä luistelijaa, joten tämä tarkoittaa sitä, että välierävaiheessa tullaan näkemään varmasti myöhemmin.